Tervetuloa Ari Poutiainen ja Esa Liide, te voitte lyhyesti ensin esitellä itsenne mistä näkökulmasta aihetta tutkitte ja esittelette ja työn nimi ja työn abstrakti on niin inglis, mutta hyvin suomalaiset tämä joukko näyttää, että suurakielellä sitten jatkaatte sitä eteenpäin. Tervetuloa, olkaa hyvä. Ja joo, näyttelen tuolla sitten. Joo, näyttelen ihmeessä, jos sattuu innokkuun. Oikein hyvää huomenta. Minä olen se Ari ja tässä on kollegani Esa. Ja Esa on tällä hetkellä Itä-Suomen yliopistossa yliopiston lehtorina. Ja olen sitten Helsingin yliopistossa opettajan koulutuslaitoksessa. Ja sitten mitä puhetta Esa saa esitellä tätä meidän juttua. Me ollaan lähdetty tutkimaan, että miten musiikkikasvatuksessa voisi enemmän käyttää heavy-musiikkia hyödyksi. Kyllähän sitä jonkun verran käytetään, mutta me halutaan vielä tarkentaa vähän, miten ja missä. Miksi olisi vielä suotavaa käyttää enemmän? Joo, tämä on tämmöinen niin pikainen esitys, ja jos tulee kysymyksiä tämän jälkeen tai tämän kuluessa, niin sitä parempi. Ja siinä mitään pidetään homma lepposana. Yleisö on niin hirvittävä määrä, että jännittää. Tämä on parhaasti valittu. Kyllä. Jep, eli meidän peruspoint on tässä näin. Kuten Ari tuossa jo sanoikin, että heviä voidaan käyttää hyödyksi musiikkikasvatuksessa. Ja että noin peruspointti siinä on, että toi repertuaari on jo ennaltaan tuttua sekä monelle niin kuin, sanotaan, että teinille ja sitten opettaja-opiskelijoille, joka niin, että noin, ehkä molemmin puolin sitten lisää motivaatiota. Ja sitten tämä toinen pointti, että tämmöiset niin sanotut idiomaattiset patternit, miten se nyt hienosti suomeksi kääntäisikään, niin on yhteisiä hyvin monelle länsimaiselle musiikkityylille. Joten niin tämmöisen tutun materiaalin tässä tapauksessa heidän kautta sitä voidaan hedelmällisesti lähestyä. Ja esimerkki. Aha, niin on tässä oli. Niin, esimerkiksi tyyppisiä, melodisia, harmonisia, muotorakenteeseen liittyviä ja tämän tyyppisiä. Ja että noin, kun näitä käytetään tai sanotaan tunnistetaan tietoisesti heavy-repertuaarista, niin sitä, niiden tiedostamista voidaan käyttää sitten vallan hyvin hyväksi tunnistamaan vastaavia kuvioita musiikkityylistä riippumatta oikeastaan. Tietysti länsimaisen musiikin puitteissa. No, sitten. Mulla on tässä käden pohjassa. Mä voin laulaa todistaa. No, yksi idiomaattinen tämmöinen synkopointikuvio. Ihan niin kuin lähdetään banaaleista banaaleimmalla esimerkillä, eli Smoke on the Waterilla, jonka luultavasti kaikki tuntee. Idea tässä on se, että kun saisi niin kuin tämmöinen skideille, tai kelle tahansa, testaan niin kuin läpi tämän, että miten nämä synkopoinnit sijoittuu tähän peruspulssiin. Tätä kautta voidaan niin kuin hyvin tämä sama patterni-idiomi tunnistaa sitten muissakin biiseissä. Sehän YouTubesta katsoa, miten se oikeasti soittaa. Nyt se menisi mukaan näin. Ja sitten hyvin meni. No sitten sama idea. Mä en tiedä, tunteeko ihmiset Huun musiikkia esimerkiksi. Muistatte, että noin Substitute-biisi. Siinä on täsmälleen sama ryhminen kuvio siinä ryhmissä. Taikka sitten toi Ragtime-klassikko Scott Joplinin Maple Leaf Rag. Onko se tuttu mahdollisesti? Joo, reilu 100 vuotta vanha se. Periaatteessa perustuu aivan tähän samaan juttuun. Nämä on muuten noin, siinä mielessä monet, varsinkin juuri tuo seuraava 332-kuvio, on semmosia, jotka ei ole kauhean tyypillisiä taas niin kuin eurooppalaiselle musiikille. Vaan epäilemättä on tullut tuolta afrokuupalaisen musiikin kautta amerikkalaiseen populaarimusiikkiin ja sieltä sitten taas takaisin Eurooppaan. Tämä
noin 332, jota myös kannattaa sitä perusbussia vasten harjoitella, niin on erittäin tunnistettavissa vaikka paranoidista. Lähdessä vaatin paranoid. Jos joku ei muista sitä, niin Ari voi tuossa. 3, 3, 2. Joo, kiitos. Kauhan hyvin meni. Tuo hiljaiselle tuli laitettu. Tosi epäilijä. No, tarvi, sitten 3-3-2 tyypillinen variaatio, tämä niin sanotut sinkiljo. Nämähän on siis oikeastaan tulee hyvin pitkälle rumpakaaleista. Itse asiassa jostain syystä ne on päätynyt paljon helimusiikkiin, mutta näitä kautta voidaan ihan näppärästi niin kuin tutustua myös ainakin afrokuubalaisen rytmiikkaan. No niin, tämä tsinkiljo, joka on tuosta 332 variaatio, niin sen voi tunnistaa helposti vaikka tutussa biisistä Hold the Love. Eksette? Kukakkonen, niin sen nimi on Pikku Kakkonen itse asiassa, näin niin kuin suomeksi. Kukakkonen. Ja sitten vielä hauska esimerkki tuosta tämmöinen Black Sabbathin Sabbathista. Tämä alimmainen nuotti esimerkki, jossa on tämmöinen jatkettu 3-3-3-3-2-2. Viimeistä nuottia soittamaan. Saat anteeksi tälläkin. No, samat tämmöinen idiomaattisten kuvioiden tunnistaminen pätee tietysti muihin parametreihin, kuten niin kuin esimerkiksi näihin tämmöinen tyypillisiin harmonia etenemisiin, kuten tommoinen, joista tämä menee nyt nopeasti ilman musiikkia esimerkkejä, ellei Ari halua soittaa. Ei, loppu. Okei. Purple and Burnissa esimerkiksi on suoraan sanoen aivan suoraan J.S. Bachilta ripattu dominanttiketju. Siinä on muutenkin yhtäläisyyttä. Melodisestikin se on oikeastaan aivan vastaava. Tietysti niin kuin populaarimusiikille tyypillinen toinen tämmöinen ketjutus, harmoniakuvio on sitten taas nämä subdominanttiketjut, jossa ikään kuin mennään kvinttiympyrään ns. Väärään suuntaan näin niin kuin eurooppalaisen taidemusiikin vinkkelistä, ja sieltähän löytyy näitä Henriksin Heitsolta, Purplen Hassia, joka oikeastaan suoraan sanoen perustuu tuolla Heitsolun, ja sitten Black Sabbathilta ynnä muuta. Mites nopeasti me muuten edelleen? Ihan hirveellä vauhdilla. Joo. Tulee vilkas yleisökeskustelu, se kasvaa koko ajan, se esitys. Kyllä. Mä sanoin Hey Joe'ta tässä välissä, niin sitten me voimme rauhoitetaan. Okei. Ai mitä? Sinä olet hyvä. On. Käsikämpö on niin paljon palataan. Se nyt se hukkaa suussa. Ei, se on hukkaa. Se on siis 4/4/4/4. Ja se on niinku, onko se Ingeltin ruotsalaisen musiikin, anteeksi keskeytän, Ingeltin musiikin teoria osuudessa, semmoisessa kirjassa, klassikossa 80-luvun lopulta, hän selittää, että niinku populaarimusiikissa
koetaan tämä tällainen ketju, että se on niin dominantti ketjunomainen, niin kuin se onkin subdominantti ketjunomainen. Joo, siis tästähän pääsisi niin hyvin pitkäänkin keskusteluun tuosta tämmöinen funktioteoriasta, joka on tietysti tämmöinen meikäläisen suosikkiaiheita, mutta tämmöinen olen hieman eri mieltä Ingertin kanssa toki siitä, että tämä kysymyksessä olisi dominanttiketju, koska tämmöinen subdominantillahan erityisesti populaarimusiikissa on paljon itsenäisempi rooli kuin vaikka eurooppalaisessa taidemusiikissa. Ja tämmöinen siinä mielessä Riemannin teoria voi olla hedelmällisempiä tai hedelmällinen lisä ainakin niin tämmöiseen tyypilliseen senkeristiseen harmonia-analyysiin. No, mutta se on toinen ja pitempi juttu. Huomaa, että populaarimusiikkiin improvisointi kuuluu olennaisena osana. No, sitten tietysti muotorakenteita voidaan lähestyä myös tämän repertuarin kautta. Peruspointtinahan on koko ajan löytää niin vastaavuuksia muista musiikkityyleistä kuitenkin. Ei tässä näin selitä näitä auki sen enempää, mutta helistä löytyy siis yksinkertaisemmista muotorakenteista, varsin kompleksisiin muotorakenteisiin esimerkkejä. Riippuu ihmisten, opiskelijoiden, sanotaanko lähtötasosta, siitä mikä on tuttua, mistä kannattaa lähteä siltä pohjalta. Mutta periaatteessa niin kompleksisiin asioihin kuin halutaan, niin päästään ihan niin kuin yksinkertaisimmista, sanotaan 60-luvun Hendrixin jutuista tai Zeppelin blues-pohjaisista asioista, sitten vaikka johonkin Black Sabbathin 80-luvun alun tuotannon kautta, jossa sanotaanko, että muotorakennetta esimerkiksi varioidaan koko ajan, mikä asia ei toistu kahta kertaa samalla tavalla sitten, ja lähtien tai päätyen jonnekin vaikka meshukka orkesteriin, jossa on hillittömiä polyrytmisiä kuvioita päällekkäin yhtä aikaa. Onko tämä nyt se sun kalvo sitten? Ei pitäisi olla. Täällä on poistunut. Tämä on muuta. No niin. Okei, jos palaisin ihan pikkusen taaksepäin, eli me varauduttiin siihen, että meillä on ihan hirveän vähän aikaa, mutta sitten sä ootkin mennyt tosi tehokkaasti. Kiitoksia Esalle. Niin, tämä aamu. Sä oot juonut kahvikupillisen. Monta. Mitä meidän vieläkään niin näiden pääpointtien niin taustalla on se havainto, että esimerkiksi varsinkin Pohjois-Amerikassa on todettu, että heavy musiikki on niin lähinnä semmoiselle jälkeenjääneille. Mä kärjistän, sä voit korjata näitä mun lainaukset paremmin, mutta se on niin pahasta ja sitä ei saisi koulussa käyttää. Ja Suomessa tilanne ei ole ihan tällainen, mutta tätä vastakkainasettelua vasteen niin lähtee tänne ja kumpuamaan tämä juttu, että kyllä sitä voisi koulussa käyttää. Ja mä kun olen OKL:ssä opiskellut, opettanut pari vuotta, niin huomaan, että niin tosiaan tulevat nuoret opettaja-opiskelijat tuntee tämän materiaalin hirveän hyvin. Ja sen takia sitten niin ruvettiin miettimään, että voisiko tästä toivottavasti vähän tutkimustakin vaihtaa kasaan, että saadaan kerrottua ainakin suomalaisille, mutta kansainvälisille yleisille, ehkä niille ehkille pohjois-amerikkalaisille, että niitä heviä voisi koulussa käyttää, vaikka tähän liittyy tietysti jotain sellaisia asioita, jotka koulun ympäristössä niin koetaan kielteisiksi. Ja pakko heittää tuohon väliin. Tästähän edelleen tuolla amerikkalaisessa tutkimuksessa, erityisesti sosiologisessa tutkimuksessa, on ilmennyt, että heavy fanin tämmöinen stereotyyppi on justiin vähän tämmöinen idiootti, huonosti koulutettu ja niin edelleen. Sitten että eurooppalainen tutkimus nyt viime aikana, se Cadwallerin tutkimus taas on osoittanut, että erityislahjakkaiden nuorten keskuudessa taas heavy on suosituimpia musiikkityylejä. Ja sitä käytetään vähän katarttisesti negatiivisten tunteiden käsittelyyn tai tällä lailla, että kyllä tässä kahta näkökulmaa on, että se amerikkalaisesta 80-luvun ilmapiiristä kumpuava edelleen näkyvä heavy-fanin stereotypia, niin ei se nyt ihan sinänsä pidä paikkaansa.
psykodynaamista asiaa on tutkittu eteenpäinkin, mutta ei tässä esityksessä ehkä välttämättä tarpeelliseksi raportoida siitä, miten tämä liittyy nuoren kasvuun tai heti järkevästi ja niin edelleen. Suomesta on Kari Kurtalainen, jos on tullut kirjoittanut meidän tämmöisen näkökulman. Mutta ihan lyhyesti näistä koulumateriaaleista, niin Suomessahan tilanne on ollut sillä tavalla mielenkiintoinen ja myönteinen, että 90-luvun lopulla jo ainakin yläkoulun kirjoihin on tullut muutamia esimerkkejä Helin biiseistä, ja mä oon niitä haiskellut ja listaillut, että esimerkiksi semmoisessa kuin Musiikin mestarit, joka on kohtalaisen huuvi 2000-luvun puolelta itse asiassa, niin sieltä löytyy Sabbathin Paranoia ja sitten Uriah Heepin Is Living, joka pääsee soittelemaan sitten bändin kerroilla. Led Zeppelin Stairway to Heaven löytyy kans yksi luokan kirjasta Musa 9. Sitten on niin mahtava tällainen Creepypankki löytyy Musa 7 kirjasta, ja siellä on niin Black Sabbath ja Deep Purple, ja sitten uudemmasta repertuaarista Metallicaa löytyy sieltä ihan mukavasti. Ja sitten on esimerkiksi niin näistä uudemmista vielä niin Metallica Nothing Else Matters, joka oli 90-luvun alun erittäin suosittu heavy metalliksi, jota heavy metalli palladiksi muodostuva kappale, niin se löytyy useammasta teoksesta. Tässä nyt oli muutama esimerkki siitä, että yläkoulun kirjoihin niin heavy on jo Suomessa päässyt. Ja olisi tietysti mielenkiintoista päästä selvittämään, että miten muissa maissa on koulukirjojen tilalla tämä kohdalla tämä tilanne, mutta siihen on jo vielä kehittyneet. Se voisi katsoa sitten Pohjoismaa ja niin edelleen. Mä oon sitten OKL:ssä jonkun verran niin ehtinyt bändisoittoa opettaa tuleville opettajaopiskelijoille, ja tosiaan paranoidi tuntuu olevan varsinkin sitten näillä kullanarvoisilla miesopettajaopiskelijoilla, joita on tosi vähän siellä, niin se ainakin heitä motivoi tulemaan sinne bändisoittokerralle, kun saadaan soittaa paranoidi. Vaikka se on ehkä vähän hankala, jos vetää ihan alusta, niin motivoi heitä. Ja esimerkiksi niin vaikka voisin kuvitella, minäkin olen ehkä sen verran vanha, voisin kuvitella, että tytöt ei halua soittaa paranoidia, mutta kyllä ne niin on ollut mielellään mukana siinä, että ne tietää, että joko niiden poikaystävä tai äiti tai isä on niin vikannut sitä, ja ne tietää, että keikolla joku puhutaan, että soittakaa paranoidia, mitä kiinnostaa. Plus, että ne myös yllättävää minulle näin konventionaalisille vanhalle ukolle, niin ne tykkäävät sitä musasta. Minäkin olen vielä sisäistänyt sen mielipaan, että ei tytöt heviä kuuntele. Mutta tämähän on muun muassa naisiksi ja muun jo ajat sitten niin kuin heittänyt tämän näkökulman runkoon. Eli opiskelijat ovat hirveän motivoituneet, että on laajennettu niistä lastenlauluista ja ultravaa biiseistä niin kuin vähän muuallekin sitä repertuaaria, mitä koulussa voidaan käyttää. Mulla ei ollut tähän slaidin soittamaan mitään muuta. Joo, katsotaan mitä täältä muuttaa seuraavaksi. Ei mitään. Musta aukko. Kyllä. Se on Metallicaan levy. Joo, no mun piti vielä kerrata heittää niin kuin nämä, että noin vaan nämä pääpointit tähän nyt oikeastaan näkyville. Eli eiköhän tämä niin tavallaan meidän pointti tullut aika tavalla selväksi tässä, ja me pysyttiin loistavasti aikataulussa. Harvinaista. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Näin vanhalle Uriah Heepin kuuntelijalle, joka lasten silmissä arvostus nousee, kun paljastuu, että vanhasta nuoruudesta löytyy äänilevyn varastosta LP-levyä, mitä ihmeellisimpiä asioita. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen ja niin on kokonaisuus, mutta olette lähteneet etsimään näitä yhdistämään tälle ihan eri musiikkityyleihin. Siitähän tässä on kysymys, siis ihan samasta harmoniasta ja samasta perusrakenteesta. Kiitoksia kovasti. Nyt sitten meidän aktiivinen on se yleisöllä kysymyksiä. Hei, eikö tämä kysymys ole, että miksi heviä ei käytä, tai miksi ei käytettäisi heviä enemmän koulumusiikinopetusympäristössä? Ja mun mielestä, Ari, sä toit yhden pointin esille tässä esityksen aikana, miksi sitä ei niin kuin ehkä suosita siellä luokkaympäristössä, kun sä sanoit, että millä hiljaiset nuolat. Että jos ei hevi kuulosta heviltä ennen kuin on särökitara ja mätetään niitä rumpuja. Kiitoksia kovasti. Näin vanhalle Uriah Heepin kuuntelijalle, jonka lasten silmissä arvostus nousee, kun paljastuu, että vanhasta nuoruudesta löytyy
äänien varastosta, LP-levyjä ja ihmeellisiä asioita. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen ja niin on kokonaisuus, mutta olette lähteneet etsimään näitä yhdistämään tänne ihan eri musiikkityyleihin. Siitähän tässä on kysymys, siis ihan semmoista harmoniasta ja semmoista perusrakenteesta. Kiitoksia kovasti. Nyt sitten meidän aktiivinen yleisö kysymyksiin. Eikö teidän kysymys ole, että miksi heviä ei käytetä, tai miksi ei käytettäisi heviä enemmän koulumusiikinopetusympäristössä? Ja mun mielestä, Ari, sä toit yhden pointin esille tässä esityksessä, että miksi sitä ei niin kuin ehkä suosita siellä luokkaympäristössä, kun sä sanoit, että liian hiljaiset nuolat. Että jos ei hevi kuulosta heviltä ennen kuin on särökitara ja mätetään niitä rumpuja täysillä, niin eihän semmoinen sovi luokkaympäristöön. Eli sitten lapset ja nuoret, niin kun niille oikein sitä niin kuin yksinkertaistetaan ja sitten orsoittimilla soitetaan sitä heviä, niin ei ne niin, nämä musiikilliset rakenteet tai musiikilliset piirteet, mitä niin kuin se opettaja haluaa siinä opettaa, että nämä löytyy myös hevimusiikista, niin tavallaan sit ne ei kuitenkaan ole uskottavasti esitetty. Joo. Vai? Joo, siis sillä oikeastaan niin käännös on homma itseasiassa. Sitten sen jälkeen kuunnellaan se, että niin kuin harjoitellaan ne rytmit ja harmoniat niillä luokkasoittimilla, mitä siinä voisi olla, ja sitten kuunneltaisiin se oikein kunnon volalla sitten. Joo, siis saattaa olla, että mä puhun vähän vanhemmista opiskelijoista. Kääntäisin sen asian niin kuin justiin oikeastaan toistepäin, että lähtisi siitä, että noin hevin soittamisesta, hevin kuuntelusta, ei sitä välttämättä tarvitse edes soittaa, ei soiton opistelusta puhuta, vaan esimerkiksi musiikin teorian analyysin palkeissa, niin kuunnellaan, tunnistetaan niitä tuttuja kuvioita hevistä, ja sitten mahdollisesti, ja sitten edetään niin kuin muihin musiikkityyleihin, mahdollisesti vaikka rumpaa klaveen, että hei, tuossa on toi paranoid-rytmi, eikä rumpaa eli mä ainakin olen niin kelannut tämän tällä tavalla ja itse käyttänyt opetuksessa sitä noittain. Ja siis me ei ole tullut selittäneet tästä tämän. Mutta miksi se käy? Meillä on yksi laajempi artikkeli kokonaisuus jo työn alla, ellei jopa loppusuorallakin voisi sanoa, niin tämä meidän näkökulma lähtee siitä perusolettumisesta koulussa sitten sen musiikkimateriaali, missä ei opiskella näitä perusrytmisiä asioita, niin on ehkä ollut tähän mennessä tai 90-luvulla saattu Suomessa, mutta meidän rajatunti. Että se on ollut kansanmusiikkia, klassista musiikkia, ihan pikkuisen populaarimusiikkia, jatsia sitten, jos ei lisää. Niin sitten on lähdetty hakemaan, tai meidän näkökulmaa sitten pyritään hakemaan tämmöinen motivoimampi. On repertuaaripankkia, joka lasten ja sitten heidän nuorten opettajiensa korvien välistä löytyy. Huomaan kuulostaa niin hirveän kyllä. Se motivaatio lapsilla säilyy sen. Toivon, että te teette sellaisen poppimateriaali tästä, jotta sitten opettajat voi käyttää, jotta sinne tunnille saadaan sitä heviä, jotta sitten niin kuin se lasten lempimusiikki tulee siellä tunnilla esille, jotta he kiinnostuneet musiikista. Mutta siis just toinen peli, tämä särkitarha on myöskin se laulutyyli, millä tavalla niin kuin laulu tai musiikin opettaja opettaa sitä laulutyyliä. Ei meillä löydy, tai opettajiltakaan ei löydy sitä. Niin kuin, nyt sitten tämä... Ennen haipyssiä sitten. Pikavastaus. Jos kuuntelee, että noin Black Sabbathia, Deepia, tai tätä noin 70-luvun alkupuolen repertuaaria, oikeastaan koko 70-luvun repertuaaria, niin laulutyylihan on varsin puhdas. Että noin tämä mörrivöitty laulu on sitten on myöhäisempi ilmiö. Joo, se on aika mielenkiintoinen ilmiö, kun ihan oikeasti tätä niin sanottua vanhaa, kohti varmaan antiikkistakin kuuntelee, niin ja sitä klassista ilmiö, niin siinä on nyt nimenomaan aika tavalliset semmoinen tehty niin semmoinen yleistys, joka nyt kun rupeaa kuuntelemaan niitä vanhoja, niin nehän on suurin piirtein varmaan klassisen laulujen koulutuksen saanut.
Sitten täällä oli tota, no, siinä missä... Ai, mitä mä ensin kysyä vaan, että onko se, että jossakin, jos on niin tietty raja, että minkä ikäisille lapsille, oletko sitä ajatellut lähinnä opettajakoulutusta ja sitten lukio- ja yläkouluikäisiä, vai sopisiko se jo alakouluun, ennen sinne alaluokkiin, edes päivä kotiin? Niin, siis suoraan sanoen, niin kun mun idea noi ylipäätään, ainakin niin kuin omassa opetushommassa on periaatteessa, niin kuin, ei siis tunkee heviä väkiste kaikille, vaan peruspointti mun mielestä, miten mitä tahansa asiaa saadaan läpi, on lähteä siitä, mistä ihmiset jo dikkaa, mitä ne tuntee jo ennestään. Tämä on niin kuin ihan niin kuin perus tämmöinen konstruktivistinen vinkkeli siinä mielessä. Jos noita noin pikkaa heviä, miksei lähti siihen? Tai jos noin jotain muuta, niin sitten jos tuo on se tärkeä, niin se näkökohta, että niin se äänenvoima. Sitä kai se on tärkeä osa sitä, mutta että ne ihmiset tuntee sen ja sillä on joku merkitys, niin toisin kuin vaikka jollain vahvilla tai rumpalla, niin siinä on sen kautta eri se motivaatio. Mm. Ja mitä tulee äänenvoimakkuuteen, niin rummut on semmoinen pieni ongelma, että jos ne apuu sen, niitä oikein voisi soittaa hiljaa. Mm. Mutta siinä on sähkörummut yksi vaihtoehto. Niitä voisi sitten tulevaisuudessa olla koulussa, joten pystyy säätämään sähkökitaran ja sähkörumpujen kouluun ja mittaan tasoittamaan tulee vaikka kuulokkeesta tai. Mm. Ja sitten tietenkin se laulutyyli, niin sekin kyllä vanhempaakin tietenkin liittyy, että siinä on semmoinen kointi koola, että se pikkasen särkyy se. Mutta että sekin on semmoinen, joka tietenkin ajan kanssa korjautuu, että sitten kun tulee uusia musiikinopettajia, niillä on sitten taas se sitten haukussa ihan eri tavalla. Erityisesti minä pystyy sitten monella tapaa laulamaan, koska on sitten uutta sukupuolta. Mä sanoisin parin sanaa tähän pedagogista sovelluksista, niin niitä meillä ei ole sillä ainakaan alakouluun vielä ollut, että nämä mitä nyt löytyy olemassa olevat, niin ne on yläkouluun. Ja sehän se sitten niin kysymys olisikin, että kuka kehittää sitä alakoulun materiaalia, niin sitä pitää voida työstämään tai motivoida joku opiskelija työstämään sitä materiaalia. Sehän on niin huomannut, että tämä herisaavuusilmiö on selkeästi niin tuonut tämän jo päiväkoti-ikäisellekin melkein, kun päiväkodessa tai lastenkarkoista, niin herisaavuus on sille konkreettisesti, että tämä asia ei ole enää niin soundina niin kauhean kamala, vaan sitä käytetään lasten musiikissa. Ja sitten se motivoi heitä ihan hirveästi. Eli se on kova juttu alakoulussa tai muuta kuin sitten onko enää. Ja sitten tietysti kysymys on pitkälti siitä opettajan valinnoista ja myöskin siitä, mikä minusta tässä oli, on tässä teidän tutkimuksessa tämmöinen ihan arvokas juttu, että tietenkin tavallaan nimenomaan tämmöisiä kerrien yli, näitä raja-aitoja, että sieltä löytyy niin se sama elementti, jota sitten voi siirtää ihan aikaisemmin, ehkä voi lähteä kuuntelemaan sitä vahvia sitten löytää ne samat elementit sieltä ja avata tavallaan näitä ikkunoita sitten musiikin. Mä itseäni kiinnostaa sitä, mikä on teidän tavoite, että joku artikkeli tuossa tästä nyt, mutta entäs sitten? Mä en toki tehdä toinen artikkeli, sitten tehdään kirjaa. Enää ei voi sanoa, että ollaan rikas ja kuuluisa. Rikas tuo, en tiedä. Onko joku tässä musiikista? Kyllä. Ei, mutta siis miten mä ylipäätään näen, niin mikä pointti on tutkimuksen tekemisestä. Siis se on mielenkiintoista. Halutaan kuitenkin myös parantaa maailmaa. Joo. Tästä jatsista mun on ihan pakko sanoa, että tuolla maakunta-arkiston huumeissa tämän talviloman viikon pengottua Jyväskylän kasvatusopisen korkeakoulun opseerin löysin ensimmäisen maininnan jatsin opetuksesta. Siellä on kansalaiskoulun opettaja koulutuksessa jo 50-luvulla ollut. Kurja tyyli on siellä tunnustuttu jatsiin ja sitten mä kuulin, että tämä on jopa tänne sen ajan opiskelijoiden ensimmäinen jatsi päivä. Siinä on aika paljon, että niitä täällä, että se on joku vuotta. Se on siinä kirjoittanut, on varmaan erotettu sitten. Joo, sitä mä en tiedä, se on siellä vaan yksittäinen mainittaja. Vain siinä kansakoulun jatkoulutkin opettajakoulutuksessa, eli kansalaiskoulun opettajakoulutuksessa. Siellä on tämä. No niin, mutta kiitoksia. Kiitos paljon. Vielä kysymyksistäkin on ollut aikaa, mutta mennään eteenpäin. No, tehokkaampia ja seuraavaksi sitten. Voisitko tästä laittaa kiertämään?
Mun ei tarvitse kertoa ihan kaikkea siitä tästä. Mä koen, jotain on niin.